Voi vittu, kun paistaa hienosti aurinko. Mutta kato, Pate sammuttaa kohta aurinko. Aurinko sammuu, vittu, kato. Täällä on tämmönen niinku, vittu, katsotaan minä tuo. Ja täällä on pusikko. Vittu, ei enää mitään. Kattokaa tätä, tossa on vittu sulake. Ei vittu, kattokaa, valo sammuu kohta. Oho! Syttyy, sammuu. Ai vittu, tää on hieno. Tätä voi sähköttää, ai ai ai. Täällä on vittu valo, mitäs pistetään sitä valo? Vittu, tää on vittu pusikossa. Kato, täällä on tämmönen. Sulake löytyy, valo sammuu vittu. Pimeä tulee. Valous kaikille. Mitäs se menee? Nyt tää menee ihan makrolle tää homma. Ei vittu, mistä se valo menee pois? Noin. Tolppa heiluu. Tolppa valo! Ei vittu. Sähkö. Täällä pulssi annetaan vittu sulake perässä vittu. Täällä onko tuo sulakeet vittu toimii. Ei näy mitään, syttyy, valo. Ai vittu, Pate kävi Brasiolla vittu. Vittu, tää on hienoo. Tuli just ihan karake keikalta vittu. Mä löysin sulakkeen. Tässä on sulake. Pate tietää. Vanha tuon lukkukin. Monta sulaketta. Mitä me viitin aina kertoo? Antaa valon palaa. Valon palaa. Että ihmiset näkee. Valon palaa tolpassa vittu. Hei. Tuo on alkon kassi vittu tossa. Vittu mä tulin kävelle hallasta. Vittu menee vittu lujaa. Se on viina ja kalja. Tässä näin. Vittu mennään kun siikin paloo. Joo, vittu viinaa! Monta kun tolppaa on Pate sammustanut niin monta tolppaa kun mä itse haluun. Pate tekee mitä haluu. Tehkää te, mitä te osaatte.